Ja hyvää huomenta kollegat, olen maissa uusi työntekijä. Läh puuh, tyllerö, vittuslurps. Mitäs perset hashtag mituu? No äläpä syt tyllerö, vittuslurps, suutu siinä leikkiähän minä vain. Leikkiä, onpa tosi kiva tulla töihin, kun heti kiimaset että miehet käy perseeseen kiinni. Tästä maasta on tullut ihan lällari Suomi heti vaan loukkaannutaan pikkutuhmuuksista. Työpaikkojen ilmapiiriä parantais kummasti kun kaikki sais läpsytellä toisiaan persuksille leikkisästi ja mulkaista himokkaasti aina välillä. Sukupuolineutraalisti tietenkin. Kummasti ne jotka haluaa kouria perseitä on just niitä vanhoja setämiehiä joilla on joku keski-iän kriisi menossa ja kummasti vaan ne kourinnan kohteena olevat on aina niitä nuoria ja kauniita naisia. Öpö höpö kyllä minä reiskankin pyllyä voisin vähän läpytellä aina välillä. Et kyllä minun pyllyyn koske. Se, että limaisten setä miesten pitää luopua fantasioistaan päästä korimaan nuoria naisia leikin varjolla on hyvä vaihtokauppa siitä, että naisten ei tarvi olla koko ajan läpinnän ja ahdistelun kohteena. Ei se ole ahdistelua, se on vaan viatonta tuhmaa pikku lähi puu läppää tyllerö vittu slurps. Se on helppo sanoa, kun on itsessä, joka nauttii läppimisestä eikä se, joka on epätoivotun huomion ja ahdistelun kohteena eikö täällä saa enää tehdä eikä sanoa yhtään mitään aina joutuu miettimään mikä on sopivaa ja mikä ei ihan kauheeta. No sori vaan, jos se, että miesten kautta aikojen harrastamaan ahdisteluun on alettu nyt puuttua, se ei ole kovin vaikeita ymmärtää, mikä on sopiva ja mikä ei, onhan se tympeä kuin enää, ei voikaan käyttäytyä avoimen sitkamaisesti leikin varjolla. Pienempi paha se on, että joutuu vähän miettimään, mitä sanoja tekee kuin se, että porukan pitää jatkuvasti ahdistua. Ällättävistä lähentelyyrityksistä, jotka pitäis muka hyväksyä vitsinä. Mutta kun ennen vanhaan oli niin kivaa kun sai avoimesti kouria kaikkia söpöjä lähi vittu ja nyt ei ole etämiehillä enää helppoa. Lakkaa ulisemasta siinä ja mee töihin.